tähän aikaan vuodesta, kun valo näyttää unohtaneen meidän puoliskomme tästä pallosta ja pimeys tuntuu imevän viimeisetkin voimarippeet, keskittyy merkillisellä tavalla myös vuoden kiireisin ja stressaavin aika. Äiti laittaa kystä kyllä ja lahjat peittyy kääröihin. Odotukset tunnelmallisesta ja rauhallisesta yhteisestä juhlaajasta perheen ja suvun kanssa täyttävät monen mielen. Ehkä joku miettii, mitä järkeä tässä kaikessa on. Kaiken hyörinnän jälkeen olo on entistäkin tyhjempi, puhumattakaan lompakosta. Luimme Reijon kanssa hiljattain ylhäisen kristityksi kääntyneen musliminaisen elämänkerran. Uskalsin kutsua häntä isäksi. Kirja ilmestyi suomeksi jo parikymmentä vuotta sitten, mutta nyt se yhtäkkiä melkein putosi käsimme ja ravisteli rajusti omia ajatuksiamme. Jumala kutsui ja johdatti Bilqis Sheikhiä niin vastustamattomasti, että hän pyysi Jeesusta elämänsä herraksi, tiedostaen hyvin, että se merkitsi hänelle hengen vaaraa. Hän oppi turvaamaan täysin Jumalan suojelukseen, vaikka menetti suuren sukunsa ja ylhäisen asemansa antaman turvan. Erään joulun aikaan Bilqis päätti yrittää parantaa suhteitaan sukuunsa kutsumalla heidät päivällisille. Huolella laaditun vieraslistan hän sujautti illalla Raamattunsa väliin. Seuraavana aamuna hänen silmiinsä osuivat siitä Jeesuksen sanat: kun laitat päivälliset tai illalliset, älä kutsu ystäviäsi, älä veljiäsi, älä sukulaisiasi, äläkä rikkaita naapureita, etteivät hekin vuorostaan kutsuisi sinua ja ettei sinä siten saisi maksua. Vaan kun laitat pidot, kutsu köyhiä, raajarikkoja, rampoja, sokeita, niin sinä olet oleva autuas, koska he eivät voi maksaa sinulle. Sillä sinulle maksetaan vanhurskasten ylösnousemuksessa. Bilqis rutisti listan ja teki uuden. Siinä olivat kylän lesket, orvot, työttömät ja köyhät. Kutsu koski kaikkia, kerjäläiset mukaan luettuina. Hän kokosi lahjoja kaikille ja kääri niitä pakettiin. Hän tilasi 500 pientä savesta tehtyä öljylamppua ja kylän naiset tulivat tekemään lampuihin sydämiä. He auttoivat myös valmistamaan tyypillisiä pakistanilaisia ruokia. Kun kyläläiset alkoivat saapua jouluaattona, juhlat kestivät loppujen lopuksi kokonaisen viikon. Samalla Bilqis sai kertoa kaikille Jeesuksesta. Juuri kun olin askartelemassa ajatuksissani kirjan sanoman kanssa, kohtasin kotikaupungissani Heidin ja Janin. He ovat todella käärineet hihansa ja auttavat erilaisin projektein hädässä olevia avuntarvitsijoita. He järjestävät tapahtumia, joista saatavilla tuloilla he tukevat syrjäytyneitä nuoria. He auttavat kodin sisustamisessa niitä, joilta kaikki puuttuu. Ja aivan kuten Bilqis, he kutsuvat kotiinsa tänäkin vuonna vaikeuksissa olevan perheen viettämään perhejoulua. Erona on vain se, että Heidi ja Jani eivät tee tätä rikkauden keskellä, vain rakkaudesta ihmisiin. Olin sanaton. Olin juuri kuullut kaksi väkevää joulusaarnaa viikon kuluessa. Sieluni syvyyksistä purskahti vain: Herra, armahda. Jeesus sanoi: kaiken, minkä olette tehneet yhdelle näistä minun vähimmistä veljistäni, sen te olette tehneet minulle. Olenko minä sillä paikalla, missä Jumala haluaa minun olevan juuri nyt? Kuulienko hänen askelissaan tänä jouluna? Saavatko ihmiset minun lähelläni kokea olevansa rakastettuja, hyväksyttyjä ja arvokkaita? Hebrealaiskirjeen kirjoittaja sanoo: rauhan Jumala tehköön teidät kykeneviksi kaikkeen hyvään, toteuttaaksenne hänen tahtonsa. Hän vaikuttakoon teissä sen, mikä on hänelle mieluista, Jeesuksen Kristuksen kautta. Rukoukseni on, ja ehkä sinä yhdyt siihen, että saisin elää niin lähellä Jumalaa,
että hänen rakkautensa pääsisi esteettä virtaamaan minun kauttani. Tänä jouluna, kaikkina tulevina jouluina ja ennen kaikkea jokaisena päivänä niiden joulujen välissä, ole siunattu.